uusi seikkailu nimeltä Minecraft. Joo. Näyttääkin hyvältä pelillä taustasta. Juu. Ja tässä on jotain. Pistetään tästä vaikka Minecraft Adventure. Seikkailu. Noin. Siidi. Vaikkapa. No vaikkapa. Skeleton. Hehe. Down ja Create F World. No niin. Juu. Tästä se lähtee. No niin. Tää on aivan tänä lehmi. Mikäs se vaikeustaso? Sillä vaan. Yes. Saatiin ruokaan aluksi. Niin jo. Pelin kostamisesta neliöistä. Ja sitten tässä on kaiken aineita ja jokaisella on tarkoituksensa. Tässä on vähän niinku näitä perusasioita. Mutta puusta kaikki lähtee. Tässä kestää vähän aikaa. Ja sitten tässä on, onko sulla nälkeä? No kanankoivet on paljon sulla, että onko sulla nälkä, eli nyt juu. Lampaitakin siinä on. Otan nyt sitä puuta. Koko aika hakata lampaita. Ei lampaita. Hei, nyt te vihulaiset siellä. Älkää sitten ihmetelkö, jos tulee joku hätätilanne tuon just kolmesti. Tai joskus pakko nyt varantua. Johonkin suojautumiskeino. Kuuteentoista ainakin. Sitten 16 puutta ainakin alkoi. Se on hyvä nyt. Sitten lähdetään. Pistän nää tähän. Sitten rämpytään tästä näin. Noin 64. Sitten mietitään vähän mokka. Missä olisi mielenkiintoista. Hetkinen. Video setting. Fancy fast. Juu. Nyt lähti. Mennäpäs tästä puuhun, niin nähdään vähän paremmin. Ei kyllä oikein näy. No niin, täällä on tämmösiä. Juu, kurpitsoja. Otetaan nyt niitä huviksi. Hihi. Joo. Joo, no, ei nyt tämmöisellä aleta peliä. Otetaan nyt nää huviksi mukaan.
Au. Niin. Nyt edellä. Jotain hyvä paikka, mihin majoitutaan. Näitä on sokerikavi. Voitais olla kenne. Juu. Ei se muutakaan keksinyt. Niin, tässä on tää päiväsysteemi. Ottakaas. Niin, joo. Se on nyt keskipäivä. Just alkaa laskeutua. Niin. Toi laskeutuu tonne jonnekin. Sitten tulee tuolta kuu ja niin edelleen. Menee tuolle samalla lailla. Niin. Tänne jonnekin vois alkaa majoittua. Paitsi täällä on niin. Sitten tää. Tonne päin. Niin. Se on kauhea metsikkö. Niin. Hyppääs taas. Mennäänpä tästä katsomaan. No. No jäähän nyt hyväksynyt vaikka tonne noin. Mennään tonne jonnekin. Tai hetkinen. Jos tästä tekis tämmöset. Voisko näpsäkkä nyt alkuunsa? Voiskohan näpsäkkä alkuun? Tämmönen. Tai no, nää voi kyllä katoa nyt kun on kapuuta. Oishan tää muu. Toimiskohan tää? Vois toimia. No, kokeillaan nyt olla nyt. Kyllä tää. Sitten näin tehdään crafting tablella. Noin. Pistää sen nyt vaikka tuon tilalle. Kattoon on tullut reikä. Noin. Noin. Tää vähän vähitellä katoo. No niin. Nyt päästiin asiaan. Nää puut nyt tonne. Sitten näistä just keppejä. Noin. Näin tehdään akku. Sitten. Mitäs nyt tekis? Ei varmaan mitään. Tai no joo, yksi juttu. Näin tehdään ovi. Tulee vähän hienommaksi. Juu, oho. Nytten tehdään vaikka kaivos. Niin. Rynni, löydään sitä kiveä. No niin, hakataanpas tästä kiveä. Ainakin aluksi tarvii sitä aika paljon. Kun tekee kaikki takat ja muut. Niin. Nyt alkaa olla vähän parempi. Otetaan nyt tuosta noin. Oho. Oho, täällä on nälkä.
Nyt mulla taitaa olla jo uuni. Varaa. Toivottavasti mikä kriippi tai mikä ei tuu ovelle. Mites nyt? Ai niin, mun pitää tehdä takka. Tai uuni. Mikä se nyt onkaan nimeltään? Furnase. Juu. Sit se vaikka... Noniin. Tosta noin. Pistän nyt ton verran 4 ainakin paistamaan. Tai 4 tämmöstä. Että voi paistaa noita. No toi riittää ainakin. Syön nyt ensipulaa. Noniin, täydet. Juu. Kyllähän tää ihan nätti on, kunhan vaan tekisikö puhutaan vaan tästä. Ihan näpsäkä. Juu, puuta. Tämmösen ihan perus. Tai no, jostain mutta jos alkaa oikein palamaan. No niin. Tietystä syystä mä teen tän tällaiseksi. Että jos nää katoo nää palat, niin sitten ei kuppulassa. Nythän täällä sammu kun saunalyyhty. Jahas. Patsu on kyllä ihan kusees. Onks ilta jo? Oi saakeli. Nyt sisälle. Ai niin jo. Onks mulla normipuuta tossa? Noniin. Vaikka puuta nyt siihen. Sitten. Näin. Ei tuostahan pääseminen. Otetaan. Sitten tästä tulee charcoali. Otetaan vielä toi toinen. Ei nyt paljon nyt tätä, mutta entä tarpeeksi nyt. 5. Piip. Nyt. Ihan sama vaikka tolla nyt. Vip. Näitten just. Pitää aina varautua. Noniin. Tikut. Nämä. Nopee noin. Noin laitin mitään. 1 valo. Niin jo. Mulla on täällä videosettings tää brightness. Nythän te ette näkis paljon mitään. Aika ulkoa. Hetkinen. Mitä mä teen? En tiedä. Laitan nyt katto kiinni. Teen. Niin, pistää se brightness takas. Että te näette jotain ainakin. Hui.
näin tehdään miakka. Stop word. Mentäisikö uhkarohkeen? Pakko mennä. Tässä on sentään jotain näytettävää sitten. Onkohan täällä mitään monstereita? Spider. Missäköhän Spider näin? Tuli. No niin, pistän nyt tästä sokeria kasvua. Miakka käteen. Ei näy monstereita. Kuuluu vähän ääniä. Tänne kuuluu ääniä. Annapa tänne vähän valoa, ettei monsterit synny tähän lähelle. Taas noita munia. Kato muna. Joo. Täällä ei näy monsteriikaan. En tiedä. No niin. Näkyykö monstereita? Aivan sama. Näyttää vähän tyhmälle, mutta alkukodit saa olla tyhmän näköisiä kyllä. Tuolla Spider. 2. Ei, mutta se lähistöllä ei ole. Tuolla Skeleton musta taas. Himmetti. En tiedä. Ui, Creeperi. Pääsiköhän näitä pitkiseen luo hakkaamaan sitä? Creeper. Missä oot? Onhan tuollakin Creeper. Missä? Jotenkin tuntuu, että mä oon ihan dead kohta. Viittäisikö tehdä uhkarohkeen? Ja onkohan tuolla olisikin viisaita, jos se osuu mun makusessa. Sitten kun tuolla ehkä on Creeper. Mites tän nyt tekis? Joo, en tiedä. Ui, missä? Ääni kuuluu. Missä? Mikään ei näy. Missä se nyt? Ui. Nopea koti. Eikö oven loketa? Ei. Hallo. Siellä on Creeper. Hehe. Nähdään tätä. Ei tuu lyönnin. Sain XPtä, mutta ei tullut ruuti. Joo. Noniin. Luut. Luutin ääni kuuluu, mutta tää ei näy. Siinä. Miksi mä nyt tulin?
hämiksiä. No hämikset ei kyllä yöllä tee. Tai päivällä tee mitään. Tuo on creeperi. Tuolla on creeperi kai. Käydään tappamassa se. Vähän runtaa.